Kylläpä te sotkitte. Hyvää työtä. Iskitkö silmää? En tiennyt, että osaat. Sinä et tiedäkään, mitä kaikkea ne osaavat. Vaikka mitä. On pienillä vaikeaa, ei suurilla helpompaa. Ja kun muuria tuijottaa, tennispallon lailla sydän pompahtaa. Seinistä kimpoaa, mutta milloin tavoittaa sen rakkauden? Kun tässä aina käy näin. Mitä jos mä yritän? Ei aina voi ymmärtää, mut ehkä jo tiedetään, et vaikka meillä on roolit nää, me voidaan niitä hellittää. Nyt kaikki tänne kutsutaan, petoeläimetkin mukaan tulla saa. Mä vannon sen. Jos tuulet esiin synkän pilven puhaltaa, ei ole syytä kaikki onnellisina elämänsä loppuun asti? Totta kai. Niinhän tällaisissa saduissa käy. Eli muista nyt, nosta ja pöyhi. Nosta, pöyhi. Helppoa, kokeilepa tai. Kuinka sujuu? Hienosti, oikein. Mistäkö tiedän? Mä olin mukana. Kasvoin hieman, en lispaa enää ja löysin ääneni. Herää, kukko! Mä kerron nyt tarinaa! Anteeksi! Pesket on valvottanut mua aamukoitosta asti! Mut ne on parasta, mitä mulle on milloinkaan tapahtunut. Loisto tarina kuunu. Mikä sen nimi on? Sen nimeksi tulee Petteri Kaniini. Upeeta, mut miten ois? Petteri, kuhnastelija, nykerönenä, töpöhäntä ja penna. Onnellinen perhe. Oi. Tai ehkä sittenkin vaan Petteri Kaniini.